Peppi. Kanna minut metsään, kameramies. Peppi! Peppi nosta, Peppi. Ei Pepin päälle saa laittaa mitään. Se on pikku Peppi. Odessan pää on ihan lahna. Se on oikeesti ihan lahna. Kattoo täältä. Mitä noi tekee? Tää ei oo se mitä te kuvittele. Nelli, sä oot makkara. Haluatko Alisa karkki? Tässä on karkki. Joo, en laita mihinkään tota. Raippaa! Sä oot ihan ihmiset. Näinkin. Jee! Naamat. Tulkaa! Miksi näin Maikki? Miksi sulla on kameravalmiustilassa Maikki? Niin. Laitetaan tubeen tämmöstä häröilyä. Tää on ihan musta. Tää on ihan punainen. Tuossa oli kyllä paljon järkeä pelastaa pikkusammakoit tieltä. Kenen on iso? Mulla on iso. Kaija. Ei tää ei enää tarkena sit kun mä olen. Vaihdetaan jalkoja. Nossa mit... Ei Hani oo idiootti. Laino! Opettele! Lokki! Siika! Sipulla on siikasilmä. No. Ja päästä. Hyvä! Johda. Hieno. Hyvä, kehu. Taputa. Hieno, saanut videolle, mutta kaaduit. Okei, pidätä. Ai niin. Ja päästä. Lyö raipalla. Ota nyt sitä takaisin ja päästä. Pidätä päästä. No hyvä, Hani. Pidätä. Päästä. Olen aamen.